kyllä täytyy sanoa, että toi olympiakulta oli hienoa, että Ruotsia vastaan oltiin tappiolla 3-0, mutta ei se niinku mitenkään lannistanut meitä, että me tehtiin sitä omaa hommaa siinä ja kova usko oli siihen joukkueeseen. Tultiin jäältä pois ja mentiin siihen koppiin, niin kyllä siinä aika tyhjä fiilis tuli, että jotenkin tuntui siltä, että ei vaan halua liikkua mihinkään, haluaa vaan katsella sitä toimintaa siellä ja osa tanssia ja osa laulaa ja sit sä istut siinä paikallasi ja sä näet sen kultamitalin siinä kaulassa, että sanotaan, että aika kauan meni ennen kuin sai varusteet pois siitä. Kyllä se oli ihan jotain uskomatonta.